Pikavoitto. Tämän päivän pikavoittokilpailu on nimeltään Hedari ja siinä siis annetaan ääninäyte siitä, että miltä se sinun päänsärkysi oikein kuulostaa. Ja virallinenhan tämä kilpailu on ja sen takia meille on saapunut myös virallinen valvoja paikan päälle seuraamaan ja tarkkailemaan suorituksia. Hän on tällä kertaa Euroviisun voittaja Mr. Lordi. Iltapäivää! Hyvää iltapäivää! No niin, tostakin saattaa tulla. Kun se on niin hieno. Saattaa vähän tulla päänsärkyä, mutta nyt se kuullaan, miltä se Hedari oikein kuulostaa. Ensiksi meille oman päänsärkynsä äänimaailman esittelee Mika. Moi Mika. No moro. Ole hyvä ja anna palaa. Haluatteko migreenikohtauksen vai ihan rehellisen päänsäryn? No oisko semmonen rehellinen päänsärky nyt? Okei, no migreenikohtaus on hyvin hiljainen, kun se on niin kipeä, ettei tule mitään. Joo. Pistä se rehellinen. Joo. Okei, tästä lähtee. Se oli kyllä paha. Demoninen ääni. Hyvä niin Mika. Oli. Kiitos. Ja sinne odottamaan otetaan seuraava kilpailija kehiin. Hän on Tintti, tervehdys. Moro. No niin, nyt me halutaan kuulla, miltä sun päänsärky kuulostaa. Ole hyvä. Ai, sattuu. Näetkö vähän noi pallot tuolla seinillä? Miksi tää on tämmöstä? Mitkä pallot seinillä? Ei me nähdä. Valopallot. Migreenikohtaus. Siellä näkyy, joo, nyt mä tajusin, mistä tässä on kyse. Se voi sahalaitoja ja muuta olla. Kiitos Tintti, me niin myötäelätään sun tuskassa. Otetaan seuraava kilpailija, hän on Jepe! Hei Jepe! Moi! No niin, ei muuta kuin annat meidän nyt kuulla, miltä sun päänsärky kuulostaa. Moi! Tänään on vuorossa taas pikavoittokilpailu. Soittakaa tänne radioon ja huutakaa koko aika ihan älyttömiä huutoja. Joo. Että kaikilla hajoaa pää. Joo, se on meidän kisa, mutta oliko sulla suoritus? Eikö se oli se suoritus? Ai toi. Ai se oli. Mitä luulet, Jepe, että mikä on tuomio? Totta kaihan tuolla pisteet saa. Kaikkihan niillä tulee päätä. Lasketaanpa sun pisteet. 1 on siinä. Sitten katsotaan, jos niitä tulisi lisää kuin 2 pistettä. Katsotaan, jos niitä tulisi vielä lisää. Mä en ole ihan varma. 3 pistettä. Tuli joo. Jepe oli kaikkien aikojen huonoin pikavoittokilpailija. No niin, sun ei tarvitse jäädä sinne odottelemaan. Otetaan. Älä nyt, se voi olla 3 pisteellä, saattaa vielä voittaakin. No niin, Vellu on viimeinen kisaaja. Morjes Vellu. Moro. No niin, ei muuta kuin annat äänen raikata. Eli siis esittää meille nyt sitä pikavoittokilpailusuoritusta, eli päänsärkyä. Ai. Kaupasta purana! Tämmönen pieni miessika kuoriutui Vellusta, kun hän sai päänsärkyä. No mites me nyt tehdään kyllä tässä? Kyllä mä oon sitä mieltä, että tässä oli ihan selkeä niin kuin voittaja. Ai Jepe vai? Ei, no Jepe kyllä, mutta hän valitettavasti tippui tuolta linjoilta, että ei voida häntä nyt palkita. Niin, eli voittaja on siinä tapauksessa Mika! No niin, Mika, sinä tuolla demonisella huudolla korjasit tällä kertaa voiton kotiin. Pistäpä pikkasen tulemaan vielä sitä oikein semmoista peruspäänsärkyä. Peruspäänsärkyä.